minä olen opettanut noin 15 vuotta turkin kieltä aikuisille ja lapsille. Ja mulla on ollut aika erilaisia, eri tasoisia lapsia, myös aikuisia, mutta niin monenlaisia oppilaita, että olen nähnyt sellaisia oppilaita, joiden niin kuin identiteetti on tosi vahva. Esimerkiksi nimenomaan sellaiset oppilaat, joiden niin kuin äiti on suomalainen tai vanhemmista toinen on suomalainen, toinen on turkkilainen tässä mun kohdalla, niin heiltä me pyydän, että ne piirtäisivät niin kuin lipun, maan lipun, Suomen tai Turkin. Sitten ne tekee yleensä niin, että siinä lipussa toisessa puolessa on Turkin lippu, toisessa puolessa on Suomen lippu. Eli se on mun mielestä tosi selkeä ja me olen nähnyt tätä monta vuotta, että heillä on vahva identiteetti. He ovat hyväksyneet, että niin osa heistä on niin kuin turkkilainen, osa suomalainen. Ja heistä nimenomaan tulee, kun on vahva identiteetti, toiminnallisia, kaksikielisiä. Eli niin ne kehittävät molempia kieliä. Mun mielestä tämä on niin kuin rikkaus. Ja tämmöistä niin kuin meidän pitäisi kannustaa ja opettajan myös kannustaa, että kaikki lapset kehittyvät tähän suuntaan. He tavallaan ovat ylpeitä siitä etnisestä taustastaan ja siitä kielestään. Se ei ole mitään hepeä asia, vaan se on niin kuin rikkaus. Niin, eli oman luokanopettajan merkitys on tässä asiassa iso. Että vanhemmatkaan eivät tiedä, mutta vanhempien ei tarvikaan tietää. He eivät ole asiantuntijoita, mutta opettaja on kyllä lapsen kasvatuksen asiantuntija. Siinä mielessä hänen pitää kannustaa. Niin, ja mä ajattelen kyllä oma kielen opettajalla niin kun on tavallaan sitä oma kulttuurin välittäjä siellä sitten koulussa. Sitten on aika tärkeä rooli mun mielestä sitä kasvatustehtävän ja opetustehtävän lisäksi tämä niin kuin kodin ja koulun niin kuin välisen yhteistyön kehittämisestä. Esimerkiksi me ollaan aika monta kertaa niin kuin pidetty sieltä esimerkiksi eri kielten niin kuin, vanhempain illat ja silloin sitten oli niin kuin, eri kielten niin kuin vanhemmat ovat niin kuin tulleet koulun ja keskustelemaan ja on kerrottu heille niin kuin erikseen esimerkiksi Suomen koulutusjärjestelmästä ja tukimuotoista ja käytöksistä ja sitä esimerkiksi Wilman käytöksestä ja semmoisista asioista. Ja lisäksi esimerkiksi niin kuin oma äidinkielen opettaja siellä koulussa on niin kuin sit se asiantuntijana. Ei ole niin kuin tavallaan, se on vähän eri niin kuin esimerkiksi jos on koulussa sitä olisi niin kuin tulkki niin kuin paikalla. Se tulkki, niin kuin, tulkilla on oma tehtävä, sit se kääntää sit nämä niin kuin sanat ja asiat niin kuin suoraan, mutta oma äidinkieli sit voi niin kuin kertoa niin kuin oma mielipiteen ja sitten sanoa niin kuin tietää tai tuntee oppilaan niin kuin paljon paremmin. Silloin on tosi tärkeää esimerkiksi osallistua oppilashuollon ryhmässä, mikä tällä hetkellä niin kuin on korrit ja marrit. Ja sitten osallistua esimerkiksi oppimissuunnitelman laatimisessa ja henkilökohtaisen oppimissuunnitelmien laatimisessa ja kertoa niin kuin oma näkökulman sitä oppilaan oppimisesta ja kehittämisestä. Ja siinäkin on tosi tärkeää antaa niin kuin oma lausunnon, sit mitä oppilaan oma äidinkieli sitten taso onkin. Ja miten sit voi niin kuin auttaa ja tukea sitten oma äidinkielen kautta sitä oppimaan vielä suomen kieltäkin hyvin. Joku monikulttuurinen viikko. Koulussa olemme niin kuin vieraskielisiä opettajia. Menimme jokaisessa luokassa puhumaan omasta kulttuurista vähän ja kerroimme kaikille, mitä se on tärkeät asiat meidän kulttuurista, jota just teidän koulussa on tapahtunut viimeinen 2-3 vuoden aikana jatkuvasti siellä. Opettaja, vieraskielen opettaja kävi luokassa ja piti tunnit. Koko tunnin aikana puhui omasta kulttuurista ja toinen opettaja toisesta kielestä meni toinen luokan. Ja näin se näkyy monikulttuurisuus enemmän ja enemmän.
Ja lisäksi mun mielestä tämä, niin kun nykyään aika paljon korostetaan sitten yhteisopettajuutta ja sitä samanaikaisopettajuus, sekin niin mun mielestä omakielisellä opettajalla aika hyvä rooli siinä, että voi niin kun tehdä yhteistyö niin kun sekä luokkaopettajan kanssa että aineopettajan kanssa, että menisi niin kun luokassa niin kun mukaan ja auttamaan sitä oppilaita ja samalla muut niin kun näkee ja kuulee, että täällä niin kun voidaankin puhua jotakin muutakin kieltä kuin vain pelkkä suomen kieltä.